Termus ja tervetuloa Tekniikkaluolaan. Tänään eli me unboxataan OnePlus Nord 2 Pac-Man Edition ja videolla on myös jotain kivaa teille, tai ainakin yhdelle teistä. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä OnePlusin kanssa. Tervetuloa mukaan. Näin tästä lähtee OnePlus Pac-Man. Ja itse asiassa tämä unboxing suoritetaankin hyvin rauhassa ja varovasti. Ja siihen on syynsä. Katsotaan. Aika siistin näköinen. Täällä on toinenkin paketti, katsotaan mitä sieltä löytyy. Mutta nyt. OnePlus Nord 2 Pac-Man Edition. Mä olen tykännyt näistä OnePlusin niin sanotusti spesiaalieditioista, eli erikoismalleista. Kommentoikaa muuten tuonne videon kommentteihin, että jos teillä on joku ihan selkeä suosikkimalli näistä erikoisversioista, niin että mikä se niistä on ollut sitten. Elikkä siinä me nähdään, takakuori on jo jonkun verran erilainen. Täällä lukee OnePlus kertaa Pac-Man. Siellä on tuossa tilakytkimessä on vähän aksenttiväriä. Sitten täältä löytyy Pac-Mania itseään. Ihan hyvältä vaikuttaa. Elikkä muuten täältä paketista sitten löytyy USB-C, USB-C-piuha. Täältä sitten warp-laturi. Noin. Siinäpä oikeastaan sen paketin sisältö, ellei täällä jossain jotain. Mä en ainakaan nyt havaitse täällä mitään ihmeellisyyksiä. Itse asiassa tässä unboxingin editin aikana mä rupesin katsoa, että täällä on kuitenkin tämmöiset pienet tarrat. Ja mua rupesi kiinnostaa, että lähteekö tuo pohja irti. Ja nyt se selvitetään. Aha. Olihan siellä jotain. Joo, eli sieltä paljastui vielä tuolta pohjan salalokerosta paljastui vielä tämmöiset Pac-Man kuoret. Muistan näin törkeän siistin näköiset, en tiedä. Ehkä se on vaan minä, mutta niin kuin kyllä. Oikeesti hienot. Noin, nyt pistetään kone käyntiin, katsotaan mitä sieltä paljastuu. OnePlus Nord Pac-Man Edition, aika siisti. Ihan hauska alkuanimaatio. Katsotaan mitä muuta tuolta sisuksesta paljastuu. Tääkin on hauska, sormenjälki lukiessakin on tommonen Pac-Man aksentti. Ja sormenjälki lukija toimii kyllä tosi jämäkästi. Haptinen palaute on mukava tässä laitteessa. Joo, eli koneessa on jonkinnäköisiä easter eggejä piilotettuna. Ja sehän on sitten käyttäjän itse hoidettavissa, että kuinka ne sieltä löytyy. Eli siinä OnePlus Nord 2 Pac-Man Edition. Valikot ja muut, niin Pac-Man kulkee tuossa, kun vaihdetaan pikavalikon ruudusta toiseen. Yhtenä esimerkkinä tämmönen. Ja luonnollisesti koneesta löytyy Pac-Man 256. Jaa. Tiesitkö muuten, että Pac-Man on ylipäätään kehitetty vuonna tai julkaistu vuonna 80? Tätä pelataan näin. Joo, tää on vähän erilainen Pac-Man, mihinkä mä oon itse tottunut aikanaan. Noniin. Katsotaan kuinka meikäläinen pärjää.
Tää on lievästi haasteellista, koska mä pelaan tätä myös tällään niinku tästä kameran ruudun kautta. Kohta tapahtuu kauheita. Voi ei. No, ehkä mietitään tää sitten puhelimen seuraavalle omistajalle. Saa sitten vähän sen kanssa pelailla enemmän. Muita tämmösiä pieniä niin sanottu tyunauksia. Täällä on jotkut kuvakkeet ja muut. Itse asiassa katsotaan, löytyykö taustakuva valikoimasta. Täältä löytyy tämmöistä taustakuvaa. Täällä on muutamia ihan hauskoja Pac-Man-teemaisia. Toi ehkä puhuttelee itseä eniten. Mutta kyllä, kyllä. Tämmöisestä koneesta kyse. Ja juurikin se syy, minkä takia mä tätä hyvin silkkihansikkaan tässä, vaikkei nyt varsinaisesti silkkihansikkaat ole kädessä, niin käsittelen, niin joku teistä katsojista tulee tämän voittamaan itselleen. Eli arvonta on käynnissä tämän suhteen. Siihen pääsette osallistumaan tuolta videon kuvauskentän linkistä. Onnea vaan matkaan kaikille. Toivottavasti tää löytää uuden omistajan sitten. Vähän ehkä surullisin mielin kyllä tästä luovun, täytyy sanoa. Mä olisin ehkä itse halunnut tämän pitää itselläni, mutta tämmöistä tämä elämä on. Ja mitä päin seuraajieni vuoksi tekisi. Elämä on uhrauksia. Hyvä. Mutta ei mitään. Niin tässä tämmöiset meiningit Pac-Man Edition Nord 2 suhteen. Ai niin, se vielä piti. Mä oon tän täältä nyt avannut tällään kanssa hyvin varovasti. Tän toisen paketin. Ja tän mä luovutan ihan suosiolla. Täällä on siis, mä voin täältä pikkusen raottaa. Täällä tulee mukana siis tämmönen palikkarakennussarja. Mistä sitten, no siinä on tommonen niin sanottu teline puhelimelle. Ihan hauska pikku bonus. Mutta siellä on tosiaan emmeet siihen. Ne tulee kans mukana. Eli se, joka puhelimen itselleen hankkii, niin saa myös pikkusen askarreltavaa mukaan. Elikkä tämmösiä tulossa. Kannattaa osallistua. Noin, siinä saatiin unboxing alta pois. Ja tosiaan, käykää ihmeessä osallistumassa, niin yksi teistä voittaa tän itselleen. Juuri tämän kyseisen laitteen. Mä sitten postitan sen teille. Ja mitä enemmän tätä nyt on käytellyt, niin sitä mielenkiintoisemmaksi tää muuttuu. Esimerkiksi mä hoksasin nyt semmoiseen, että tämä takakuori, se tuo alempi kerros, niin se hohtaa pimeässä. Et siinä tulee semmoinen sokkelokuvio, mikä on aika siistin näköinen. Ja sitten tuossa, kun mä käytän tuon sormenjälkilukijaa, niin siinä myös sitten semmoinen Pac-Man-animaatio menee siinä reunassa. Nämä on semmoisia ihan höpö juttuja, mutta mun mielestä nämä on ihan törkeän siistiä. Ja mun mielestä kiva, että joissain puhelimissa on edes vähän semmoista luonnetta, vähän semmoista omaa näkemystä, ettei kaikki ole vaan semmoista harmaata massaa. Niin sen takia mä tykkään OnePlusan erikoismalleista. Tää tulee kyllä myyntiin, hintaan 529, OnePlusan nettikauppaan huomenna 16. päivä kello 13. Hyvin rajattu erä, eli siellä kannattaa aika tasan tarkkaan 13 reikä leipää olla sitten kyllä sitä ostannappia painelemassa, jos tällaisen haluaa. Tai sitten osallistuu arvontaan, niin toivoo parasta. Mutta eipä tässä sen kummempia. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.